Pistepörssin kakkoseksi 65 tehopisteellä. Nyt olisi Tuppurainen karkaamassa läpi ajo. Tuppurainen laukoo maalin. Eilen 2 maalia ja nyt Tuppurainen onnistuu ensimmäiseen erään Kalpan virheen ja kiekon menetyksen jälkeen. Ja se on Tuppuraiselle jo 5. maali tällä kaudella. Ja vierasjoukkue pääsee tuulettelemaan. Maalintekoaika 12.41. Kovassa maalivireessä on Jypin kultakypärä Jani Tuppurainen, joka on urallaan edustanut